Liiton tehtävänä on valvoa ja edistää jäsentemme etua sekä kehittää. Liiton tehtävänä on valvoa ja edistää jäsentemme etua sekä kehittää toimintaympäristöä. Mitä siinä on? Olen todella hämmästynyt, jos emme nyt otettaisi sitä oikein laajamittaisesti käyttöön. Ja mitä sitten? Ja olen kovasti hämmästynyt, jos me nyt ei otettaisi sitä laajamittaisesti käyttöön. Hallituksen tehtävänä on seurata alan kehitystä ja hallituksen vaikea. Miten helvetistä tästä voi selvitä?